Heinolasta Team Force ja Toni Hiikkalaa. Lahdesta edustaa seuraava kilpailija Teemu Naukkarinen. Tervetuloa! Tiimistä ja samasta kaupungista. Lahdesta Team Classicum Mika Antikainen.
Seuraavaksi kilpailija numero 5. Hän tulee Eestistä. Hän on Ivo Bärlén. Hey, let me kick it to you right quick, man. Not on some gangster shit, man, on some real shit. Anybody that been through the same thing, I'm sure you feel the same way. Big feel, it's for you, baby. Yeah, they bustin' now.